Karjalan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esiintyjäkaari. Minä olen rikas piirakka ja kukko perinne. Minä saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaran tietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kylä radio. Jatkamme edelleen tutustumista kauppatien historiaan. Ja seuraavassa osassa jatkamme kävelyretkeä Saarikivien linja-autoaseman tietämillä. Muistellaan myös Koivunotkon tupaa ja Mikkilän matkustajia kotia. Joten pysyhän kuulolla. Kertoo, että hän muistaa tuon vanhan sähkölaitoksen paikan. Varmaan moni muukin muistaa. Sinä olit pikkupoikana siellä käynyt. Kyllä, mutta siihen aikaan ei ollut ennen sitä moottoria siinä. Se on ihan tyhjä rakennus periaatteessa. Ja se on tossa, paikka oli suunnilleen. Siinä tuossa toisen asunnon kohdalla, eikö se ollut tuossa? Suurin piirtein. Se piti paikkoa sinne. Niin, kyllä. Ja siitähän sitten saatiin tämä Soihtulantien nimi tähän. Valopaikasta soihtu näkyy. Mutta varsinainen paikka, minkä takia pysähdymme, on tässä tämä entinen Saarikiven paikka. Täällä on Saarikiven perhettä muistavia paljon enemmän kuin minä. Tää Iidahan piti ennen kainulaista tätä linja-autoliikennettä. Hän oli erittäin merkittävä linja-autoyrittäjä koko Pohjois-Karjalassa. On ne yhtä aikaa. Kun tuossa tein tuota möhkökirjaa, niin pääsin lukemaan noita Saloheimon kirjeitä. Ja Lauri Saloheimo, joka on möhkön ruukinhoitajan Bernerin poika, kulki kerran taas kohti möhköä Iidan linja-autossa. Hän kirjoitti seuraavasti vuonna 1939, siis ihan talvisodan alla. Matka alkoi Joensuun linja-autoasemalta värikkäästi. Tuokaa tavaranne tänne toiseen vaunuun. Se menee suoraan Liuusvaaraan, lausuu kohtelias nuori mies Joensuun linja-autoasemalla. Hän on rouva Saarikiven, Ilomantsin kuuluisimman Iidan, reipasta apumies ja ohjaajajoukkoa. Kaksiautoisena lähtee Iidan poikue liikkeelle. Tällä lempinimellä ilomantsilaiset tarkoittavat rouva Saarikiven autokaravaania, jonka autojen luku lähentelee jo 10. Oinessalmi on jäässä. 0,5 kilometriä jäätä pitkin. Nuori mies avaa oven jäämatkan ajaksi. Ulospääsy on esteetön, vaikkapa Ahventen valtakunnasta. Mutta värikästä oli kulku ja kaksi linja-autoa lähti Ilomantsiin peräkkäin, että kulkijoita oli kyllä riittävästi. Sitten mihän tässä oli monenlaista toimintaa, muun muassa tämä Aholaiden ompelimo. Siinä oli työpaikkoja runsaasti, naistyöpaikkoja. Oli leipomo. Tämä Pekka Homanen, joka tuli Onni Lukinin kanssa Repolasta. Ja Pekka tuli siihen ensin Halmanit. Ja Mikkilästä tulivat sen jälkeen, kun ottivat siihen kaupan. Ja taisi sillä olla leipomokin tuolla Mikkilällä siinä. Ja sitten myöhemminhän se piti matkustajakotti Martta Mikkilä siinä. Ja vielä tuolla vanhainkodilla Martta sanoi, että tulkoa vai katsomaan, miten paljon on siellä eläjiä. Hän piti sitä matkustajakottia vielä tuolla vuoden osastolla. Mulla on omakohtainen muisto, kun presidentti Koivisto oli siellä silloin 90 ja Jetsupeuvon Joholla vejettiin sitten siellä Petkelijärvellä se ilta. Siellähän ei tavallaan kukaan esiintynyt yksinään, vaan sijoitettiin näihin pöytiin siellä määttä se Onnia ja näitä Ilomantsin julkkiksia ja mie satuin siihen Martan pöytään. Martta piti souta illan siinä pöydässä, ne oikein mahansa piteli ne miehet, kun näitä Salmin juttuja kertoi. Martalta tuli juttu, eikä ujosteltu kyllä yhtään.
Eeva Kristian Mäkeläinen oli ulkoministeriön protokollapäällikkö. Hän kävi hyvin ahkeraan silloin 90-luvulla Raasniekolla täällä. Hän lähti aina tuolta kunnan kutsultakin, sanoi, nyt pitää lähteä Martan luokse. Ihan jatkuvasti hän meni sinne ja piti Marttaa tiiviisti. Martta oli näitä salmisalmia. Niin, salmi. Kyllä. Kyllä oli. Ja kielevä Martta. Kielevä Martta. Sitten Espoossa kertoo, että kun he oli hiihtolomalla ja olivat silloin 80-luvun lopulla niin olleet siellä. Ja sitten olit ihmetellyt, että miten tämä aamupuuro, tämä kaurapuuro on niin hyvä. Voite ja kermaa, voite ja kermaa. Oli Martta vastannut. Uskaruokki. Niin justiin. No niin, jatketaanhan No tässä kierros vanhalla pokotolla. Minä voin tästä sanoa, kun tässä lukee, että valokuvaaja Vilho Apel ja vaimo Jenny muuttivat Ilomantsiin vuonna 14. Rakensivat valokuvaamon, jossa kuvausateljeessa oli kattoikkunat. Kun Apelit muuttivat 1927 Lieksaan, talossa toimi Martta Kedon valokuvaamo. Sen jälkeen Otto ja Iida Tossavaisen majatalo vuosina 1929-1932. Oton veli Pekka Tossavainen piti vaimonsa Hildan kanssa matkustaja koti ruokala Turjala, eli täällä tien toisella puolella. Ja Turjalan aikana saatiin sitten tuohon taloon toinen kerros ja tuossa vaiheessa jälkeen rakennuksessa toimi Kustaa Suraka huonekaluliike ja myöhemmin kalustetalo Ruut. Ja sen jälkeen se purettiin vuonna 1984. Eli 50-luvulle asti pitivät nämä tuossa vaiheessa sitä majataloa siinä. Tästä rakennuksesta ja monesta muustakin Ilomantsissa niin löytyy kuvia finna.fi. Eli sinne on museosäätiö digitoinut ja tallentanut paljon näitä esimerkiksi tämän kauppatien varrella olevia rakennuksia. Ja tämäkin Turjala löytyy sieltä ja tuo Aholainen tuosta rakennuksesta löytyy kuvia. Et sinne kun laittaa hakusanoilla vaikka Ilomantsi kauppatie, niin sieltä tulee sitten näitä kauppatien kuvia, että voitte siellä käydä niitä katselemassa. Ja tässä on hyvin nämä vuodetti tässä kierros vanhalla pokostalla. Joo. Jonkun verran noissa taulussakin on sitten. Moukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esityökaari. Rikas piirakka ja kukkoperinne osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa nähdä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pokostan kyläradio.